Insinööriliitto. Työelämän ykkösketju. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Peli aika hyvin aaltoilee ja selkeästi rytmitetään tätä tempoa. Ja nyt tulee ensimmäinen paikka ja sieltä sivaltaa. Oli kyllä Voivalinilta erittäin hyvä laukaus. Etukulma jää vähän Nykäseltä auki ja pallo maaliin, mutta aika pääsee tuolle kaistaa tulee pitkin syvä. Pääsee joo, että Nykänen vähän kylmänä ollut, koska ei ole laukauksia tullut ja sitten tulee tuohon lähelle pääsee nostaa tuosta. Ja kulmasta jatketaan, työntämistä näyttää. Joo. Ykköset jälleen vastakkain. Korjataan kolmonen vastaan ykkönen ja nyt on morjes! Melkoinen kervaleivos ala Matias Vaajala. Se on taas yksi syöttöpiste lisää. Joo. Taitaa olla Elmeri Lahden sivu, joka tuossa maalaa. Ja 2-0. Joo, oli kyllä komea maali oli tuossa noin. Ykkösillä pelataan 2 viimeistä syöttöä ykkösillä ja koko muodon sitten läpi. vielä tuossa maali edes, kukas tää on tää 8 Pirkoilta, niin vähän vuotaa ton syötön vielä. Ihan hyvin, ei tee helpoksi niin sanotusti hyökkäjälle. Sen jälkeen pallo menee laidasta yli ja jatketaan kiistalla. Kokoljuskin! Nää on näitä Kokoljuskin juttuja. Nää on näitä. Siinä Joo. Aloitusvoitto, pallo vähän ilmassa ja kyllä, backhandilla nätisti tosta. No hyvä silmäkäsikoordinaatio tuossa lyönnissä ja veskarille ihan mahdoton ote. Ja katsotaanpa hidastus, veikkaan, että Saariniemen reaktiosta päätellen mies ei oikein näe missä pallo menee. Saati sit odota tosta toimitusta. Siitä pallo vähän pomppii rystyllä. Joo. Ja niin kuin näkyy, niin Saariniemi näkee pallo siinä vaiheessa, kun se on jalan päällä menossa jo maaliin. Ja joo, just. Siinä on oma kaveri. Ja tästä puhuttu. Eikö Salo pystynyt vetämään sit tosta? Ei näköjään. Ja nyt on taas vaaran paikka ja sieltä Lehtimäki. Tiikerin ylivoimamaali. Ei vaatinut minuutin ja sekunnin tätä ylivoimaa. Ja täytyy sanoa, että ainakin loistava laukaus Lehtimäeltä tuosta, mutta täytyy sanoa, että mun mielestä oli koko ajan vaaran tunne, mitä ei ole ollut niin kuin aikaisemmin niin kuin noissa Tiikerit ylivoimissa niin kuin silleen, että olisi sellainen tunne, että kohta helähtää, niin itsellä kyllä oli se tunne tuossa. On ja niin kuin todettiin, niin ja se on puhuttu. Varmaan syöttö tuohon. Niin, sano vaan. Se, että juuri tuo mitä puhuttiin, että kun se on ollut vähän sellaista pliisua, niin nyt toi vaaran tuntu oli alkukaudesta sitä niin. Katsotaan mitä pystyy. Nyt Pirkat pitkästä aikaa ykkönen pallon kanssa. Rötsä jatkaa Lahden sivulle ja kenellepä muullekaan kuin Matias Vaajalalle. Ja no, mies näytti ekas eräs osaa syöttää ja nyt on kyllä aika kermanen laukaus. Kierre puree ja toi on just se inhottava veskarille, jos toi kun raitin jätkä vetää tosta kantista niin se kiertää sillä jengana menee ensin vasemmalle, sitten se kääntyy tuonne oikealle puolelle vasemman tolpan viereen. Sinne se vaan menee. Kyllä totta kai täältä kun katsoo, niin pitäisikö toi nyt ottaa? Onko siinä maski? No, siinä just liikkuva maski. Siinä on ollut Ylikojola. Onnistuu kun onnistuukin pelaamaan pallon Tiaiselle. Nyt on tilaa, Järnfors pääsee laukomaan ja pallo maalissa. Sanotaanko näin, että itse en nähnyt mistä pallo maaliin kimpoille, mutta Valtteri Järnfors. Niin, laittaako Järnfors sen tuosta takatolpalta ilmeisesti, että en nähnyt itsekään. Mutta ei kyllä näyttää, Tiainen menee ainakin Letka ensimmäisenä, että katsotaan kelle se merkataan. Tai ottaako jonkun kimmokkeen, mutta hyvin onnistuu tuossa pelaamaan Ylikojolla palloja. Järnfors laukoo ja Tiainen on se Tiainen sitten pääsee. Tiede pääsee dippaamaan. Tästä kuvakulmasta varmaan nähdään parhaiten. Joo. Pieni laittaa laidan ja sieltä tuleekin sitten laukaus. Taitaa olla Voivali, joka pääsee laukomaan. Virtanen vähän vaikea Ylikojolla. Kuitenkin se keskittää ja painaa. Melko painavan laukauksen aivan jalan päälle. Ja painavana nimenomaan. Virtaselta hyvä peli tuolla omissa. Laittaa semmoisen vähän syötön, että meneekö perille. Ylikojola nappaa sen nätisti alas ja vetää kyllä niin laadukkaan vedon tuohon tolpan juureen. On ja jalan päälle. Eipä siinä Saariniemelle jää kuin katselupaikkoja tässä kohtaa. Mutta taas lähdetään tuollaisella nopealla käännöllä. Vähän toivotaan kyllä toi syöttö. Jos Virtanen haki että se tulee ton Pirkkojen pelaajan selustan taakse se syöttö, niin oli hyvin luettu toi liike, niin kuin Fudiksessa syötetään. Tosiaan liigakokemustakin löytyy Ervin riveistä, lähtöisin kuitenkin Tiikereistä. Sen jälkeen kävi vähän maailmalla katsomassa, nyt käy Ylikojolalle pieni hassi. Ja minkälainen laukaus nyt kyllä yllättää ja tuuletuksesta näkee, että maistuu. Aatu Jumisko
kauden 4. maali. Joo, siinä oli totta kai hyvin katkas syötö Jumisko siinä ja pääsee ampumaan. Ja en tiedä, ei varmaan tähdännyt tuonne jalkojen väliin, mutta sieltä se taitaa mennä. Katsotaan miten tämä menee. Kyllä siitä pääsee suoraan tähän maaliin. Ei saada syöttäjää. Vähän heikko syöttö tuohon kauniisti sanottuna. Kyllä taitaa vähän epäonnistua. Näkyy kyllä Nykäsen ilmeestä, että tämä ei niinku kyllä maistu. Vähän odottaa syöttää. Siinä Budde pelaa mieheltä kämmentä pois. Onnistuukin kääntämään itse tuolle kämmenen auki. Toisella puolella 2-1. Ja Stark! Uittaa pallon maali siinä! Olipa komea. Tää oli Starkkeja. Hei, kuinka moni pelaaja tässä sarjassa pystyy tekemään tollasen tempun, että ottaa sen kärjellä tosta mukaansa ja vispaa maalivahdin. Maalivahdin ohi tyhjiin sen. Nyt on pakko sen verran mainita, että se on Starkin 9. maali tähän kauteen. Nee. Ja miehellä on 5 peliä ennen tätä. Ja hei! Hienosti Koklyskin, Salo ja sitten oi. Siihen ei Saariniemi pysty. Onhan toi nyt maukas toi viimeistely. On. Mä en ensin täältä ylälehtiä, mä katsoin, että eikä se mennyt ohi se pallo tuossa harrautuksen jälkeen, koska pallo, niin sit viimeistään luulisi, että ottaa. Mut nyt Jäänfors voittaa itsellensä ison tilan. Ja siinä on Honkanen, mistä tänään puhuit. Mies tarjoilee melkoisen kervaleivoksen ja se on Sankarille toinen syöttöpiste tähän kauteen. Se oli kyllä Tiikereille tärkeä maali. Tuossa Jäänfors tekee aivan loistavan esityön tuossa noin. Puhkasen ja Honkanen, joka on hyvin pelannut tänään muutenkin, niin löytää Lehtimän ja Lehtimän pistää toisen maalinsa tähän peliin. Kaikki lähtee tästä Jäänforsin tilanvoitosta vielä Rantamäen ja sen jälkeen Honkanen antaa aika helpon. Siinä ei enää Saariniemelle jää kuin jalan nostelua jäljelle ja siihen ei osu. Niin... Joo. Ja siinä Pirkkojen pakki numero 8.